ajauduin sitä kautta sitten, kun mä luin teologiaa, niin nuorisopastoriksi. Ja mä rupesin omaksumaan tämmöisiä ehkä vähän jenkkityyppisiä ajatuksia. Oli semmoista suosiota ja puheita kuunneltiin ja väkeä liikkui, niin se alkoi nostaa sitä mun itsekästä puolta sieltä esille. Varsinkin vapaissa suunnissa on hirveä paine saada tulosta ja saada herätys aikaan. Ja mulle tuli niin kun siinä työtä tehdessä uusi huume tilalle. Huumeet on semmoinen määrätyllä tavalla ihmistä tuhoava voima. Ja siellä, missä ihmistä tuhotaan, niin siellä on myös sellaiset voimat, jotka haluaa jotakin muuta meille kuin hyvää. Mm. Mm. Sen takia noituus kiinnostaa hyvin monia ja sen muodot, uuspakanuus, animismi. Koko sairauden kuva on niin keskittynyt niin kuin minuun itseeni, aina minä. Sydänmakasiini. Ai sua kiinnostaisi kuulla henkisen kasvun tarinoita kristillisestä näkökulmasta käsin. No nyt kävi tuuri. Tervetuloa mukaan. No niin, hei! Tervetuloa kaikki Sydänmakasiinin pariin. Sydänmakasiini on tauolta tullut takaisin ja käykäähän tsekkaamassa tosiaan tämän tauon jälkeisen tuotantokauden niin sanotusti ensimmäinen jakso. Siellä on Virpi Kätkä vieraana, mutta nyt tosiaan siirrytään seuraavan aiheen pariin. Eli meillä on nyt tänään vieraana täällä Anna ja Tommi Seinäjoelta ja aiheena on uushenkisyys ja päihteet ja erityisesti päihdekuntoutus ja miten siihen päihdekuntoutukseen liittyy paljon uushenkisiä piirteitä ja ihan tällaisia suosituksia ja hoitoja ja kaikkea tällaista. Ja tämä on mulle siis aivan tuntematon aihe. En ole koskaan itse ollut päihdekuntoutuksessa. Enkä tiedä myöskään niin kuin ihmisiä, jotka olisi ollut. Mutta kun Anna ja Tommi otti muhun yhteyttä ja kertoivat, että heillä olisi tällainen aihe sydämellään, niin tietysti kiinnostuin aiheesta heti ja ajattelin, että tästä olisi kyllä hyvä varmasti puhua, jos siellä on kuuntelijoissa ja katselijoissa ihmisiä, joita tämä aihe koskettaa, tai jotka vaikka tuntee ihmisiä, jotka on tämmöisen päihdekuntoutuksen piirissä tai tarvitsee päihdekuntoutusta, niin voi olla hyödyllistä nyt sitten vähän perehtyä tähän aiheeseen ja millaisia sudenkuoppia siellä saattaa sitten olla. Mutta Anna ja Tommi, te olette Seinäjoelta, eikö niin? Ainakin asutte siellä, niin kertokaa vähän itsestänne. Joo. Kerro sä nyt jotain ensin. Joo, mä oon tosiaan Anna ja ikä on nyt 21 vuotta. Ja no, mitähän mä nyt itsestäni kertoisin, että mulla on päihdetaustaa, nyt ollut semmoisen reilun vuoden raittiina. Ja uskoon tulin kanssa siinä reilu vuosi sitten, että mulla on uushenkinen tausta. Jostakin varmaan yläasteelta asti niin kuin kiinnostunut uushenkisistä jutuista. Ja meidän lapsuuden perhe oli sellainen tapaluterilainen ja sitten lähinnä äidin kautta aika varhain jo sain ensikosketuksen sitten semmoiseen niin kuin kevyeen kivaan uushenkisyyteen niin kuin johonkin lehti- ja horoskooppeihin ja niin kuin tämmöisiin. Äiti puhui jo, kun mä olin pieni, niin kaikesta niin kuin kolmannesta silmästä ja vetovoimanlaista ja niin kuin aika lailla siellä jo pienenä. Sitten tuli tutuksi tällaiset ja siinä sitten pikkuhiljaa nuoruudessa varsinkin, niin itsekin niihin lähdin, mutta silleen mulla on ihan vähän mielenkiintoinen se mun uushenkinen tausta, että mä kuitenkin olen siinä yläasteen alussa niin alkanut tutkimaan raamattua ja käymään seurakunnissa ja että mulla on sillä tavalla niin kuin paljon myös kristillisyydestä kokemusta ja no voisi sanoa, että ehkä se siinä ehkä semmoinen 7 vuotta, kun mä oon tutkinut raamattua ja käynyt seurakunnissa ja näin, tehnyt kaikkia asioita, mitä niin kuin kristityt tekee. Mä oon jotenkin ajatellut, että mä oon uskossa, kun mä vaan teen niin kuin niitä asioita, mutta mä kuitenkin koen, että mä sain kokea kuitenkin sen arvon vasta sitten se reilu vuosi sitten.
Että mulla on ollut justiin sellaista aika perus sillisalaattia se mun uskonnollisuus. Okei, Ehkä miten nyt, toi sun niinku päihdetausta sitten, miten sä sille tielle päädyit? no joo, no se oli lukioikäisenä 15-vuotiaana ekan kerran alkoholia join lukiobileissä. Ja se oli niinku aika silleen klassisesti ekasta kerrasta kiinni. Että mulla oli siinä aiemmin ollut aika paljon haasteita niin kuin mielenterveyden kanssa ja mä oon aina ollut sellainen ylisuorittaja koulussa ja harrastuksissa ja semmoista tosi niin kuin ankaraa suorituskeskeisyyttä se koko elämä ja huono itsetunto. Niin kuin aina ollut tosi epävarma itsestäni, niin se alkoholi oli niin kuin se oli niin kuin täydellinen lääke siihen, että mä jotenkin pystyin olemaan sellainen niin kuin rohkea ja itsevarma, mitä mä niin kuin kaipasin. Että se lähti alkoholista siinä ja siinä tosi pian tuli myös muut huumeet kuvioihin, että siinä muutaman vuoden se oli vähän semmoista harvakseltaan käyttöä, mutta kyllä se siitä koko ajan niin kuin lisääntyi ja lopulta sitten meni aika semmoiseen niin kuin klassiseen, että on kyllä ollut ihan tosi pahassa houkussa ja mennyt niin kuin elämä aika lailla pilalle, kunnes sitten reilu vuosi sitten raitistuin. Joo, no entä sitten Tommi, mikä sun tarinasi on? No joo, no mä yritän hyvin lyhyesti kertoa vähän jotakin itsestään, koska tarinaa varmaan riittäisi aika paljonkin. Mutta mä oon syntynyt aika lailla kristinuskon piiriin sillä tavalla, että mulla on ollut uskovaiset isä ja äiti. Mutta mä oon saanut sellaisen kuvan oikeastaan kristinuskosta, että se on niin kuin tämmöinen aika paljolti niin kuin hyvin mustavalkoinen maailmankuva, jossa on niin kuin tämmöinen vähän niin kuin enemmän rangaistusta korostava jumalakuva. Ja palkitaan siitä hyvästä käytöksestä, hyvistä teoista ja hyvästä elämänasenteesta ja sitten taas puolestaan niin kuin saa sitä rangaistusta sillä toiselta puolelta. Eli tämmöinen hyvin mustavalkoinen ja se nyt vaikutti mun käsitykseen koko Jumalasta, että mä oon itse lähtökohtaisesti hyvin niin kuin aika herkkäkin ihminen ja henkisyyteen taipuvainen ihminen ollut aina. Muistan sen heti pienestä lapsesta alkaen ja oikeastaan sen ajan hengellisyys, miten se näkyy meidän perheessä ja yhteiskunnassakin ja muuten, niin se vaikutti muun hyvin negatiivisella tavalla, että mä koin, että Jumala on semmoinen rankaiseva, paha juttu ja sitten kaikki se, mitä niin kuin maailma voisi tarjota, niin se on sitä niin kuin hyvää. Ja sitten tuossa teini-ikäisenä jouduin kovan koulukiusaamisen takia ehkä niin kuin rakentaa omaa minuuttani uudelleen. Et mä koen, että mulla on siellä niin kuin semmoista ihan traumapohjaa ja tunnemaailmassa semmoisia traumaa, jotka on syntynyt siellä varhaislapsuuden ja sitten nuoruuden kynnyksellä. Ja se oli yksi koulun valistustunti, missä huumeista valistettiin. Niin mä yhden ystäväni kanssa päätettiin, että me kokeillaan noita kaikkia. Kaikkia huumeita, mitä Okei, meidän hyvin meni terveydenhoitajat perille valistus. on. Kyllä, saatiin hyvä kattava selostus siitä, mitä huumeet on, miten ne vaikuttaa ja niitä ei saa missään tapauksessa kokeilla. Ja kun mä hain Aivan. ja mä olin siinä iässä, että mä hain identiteettiä, kuka mä oon ja eroa siitä niin kuin kristillisestä perheestä, niin se tuntui hyvin luontevalta niin kuin lähteä tämmöiseen kokeiluihin ja sitä kautta sitten niin kuin addiktoitua. Ja mä Mm. huomasin hyvin nopeasti, että niin kuin päihteet jotenkin sopi mulle, että ne niin kuin vaikutti niihin mun traumatunteisiin jotenkin tasoittavasti. Mä pystyin vähän niin kuin lääkitse sitä pahaa oloa, joka siellä pohjalla jo oli. Millaisia Ja niin kuin pahan olon tunteita? Oliko sulla ahdistusta, jotain, no, mitä se oli? no, no semmoista niin kuin erilaisuuden kokemusta, sitä, että sä et niin kuin sovi joukkoon ja sitä, että semmoisia hylkäämisen kokemuksia.
jonkunmoista arkuutta ja ehkä pelokkuuttakin. Että se Mm. niin kuin vaimensi niitä, sä pystyt heti sääntelemään omia tunteita niillä päihteillä. Mm. Et siinä niin kuin lähti mun eka niin kuin tämmöinen pitempi retkahdusjakso, jos näin sanotaan, tai oikeastaan vasta tutustuin huumeisiin, ja se kesti semmoinen 7 vuotta suurin Eli piirtein. milloin sä ensimmäisen kerran niin kuin kokeilit päihteitä ja milloin se muuttui huumeiden Mä oon ollut käytöksi? 14-vuotias. Joo. 14-vuotias rupesin polttaa kannabista ja Mm. 16-vuotiaana rupesin vetää sitten amfetamiinia ja muita. Mistä sä siis ton ikäisenä edes sait niitä aineita? Mä No, muistan, että oli ehkä niinku tosi niin, vaikea edes saada alkoholia. Että miten niinku... niin. No kyllähän se, jos vaan on kiinnostus johonkin asiaan, niin kyllä ihminen ne löytää. Mm. Ja sitten tämän kaverin kanssa, jonka kanssa päätettiin, että tehdään näin, hänkin oli vähän sellainen niin kuin syrjäytynyt sit muusta koulun poikien touhusta ja kumpikaan ei urheiltu mitään, kun urheilijat yleensä pärjäsivät sillä lailla, että ne niin kuin ei mennyt huonoille teille. Me hakeuduttiin sitten tietty kaupungissa semmoiseen seuraan, jossa oli vastaavanlaisia ihmisiä. Ja siihen aikaan se alkoi niin kuin nousemaan semmoiseksi trendiksi ja joksikin kapinan muodoksi. Että mä niin kuin lähdin hakemaan sitten sen kautta toisenlaista niin kuin roolia elämälle. Ja sitä kesti tosiaan 7 vuotta, ja sehän nyt tietenkin pahenee silloin, kun käyttää päihteitä tuommoisessa niin kuin mielentilassa ja tarkoitukseen, niin tuli sitten ongelmia, erilaisia haasteita poliisin kanssa ja niin edespäin. Kunnes sitten raitistuin. Mä oon ollut varmaan 21 suurin piirtein, kun mä oon raitistunut silloin. Kävin useita kuntoutuksia läpi, mutta ne ei niin kuin tuottanut tulosta. Ja sitten mä sain kuulla semmoista kuvaa Jumalasta, kun mä menin yhteen kuntoutuspaikkaan, ja mä en tiennyt, että se on kristillinen. Päästiin sinne hoitolaitoksen pihaan, niin mä sanoin, että kun mulle kerrottiin, että tämä on kristillinen paikka, niin mä lähdin saman tien kävelemään pois, ja ihan vaan jonnekin tuntemattomaan. Mutta ne Joo. sai mut jäämään sinne. Mutta mä sain sieltä vähän erilaista kuvaa siitä uskosta, ja se tarttui, ja se kantoi sitten niin, että mä pääsin raitistumaan. Ja mä luin 3 ammattia itselleni, eli mä oon ilmastointiasentaja, sitten mä oon nuorisotyötä tehnyt, ja sitten mä rupesin lukemaan teologiaa. Ja Okei. joo, kyllä. Niin, Kanssateologilinjoilla. no niin, kyllä, näin se vaan on maailman kummallinen paikka. Mutta niin ajauduin sitä kautta sitten, kun mä luin teologiaa, niin nuorisopastoriksi ja myöhemmin sitten seurakuntapastoriksi. Ja tein ihan hyvää työtä 2 eri seurakunnan palkkalistoilla on ollut. Ja, se addiktio jäi kuitenkin jollain tavalla käsittelemättä ja kohtaamatta, mikä siellä taustalla oli ollut jo silloin nuoruudessa. Ja se vähän niin kuin jäi ja unohtui koko asia. Ja mulle alkoi nousemaan semmoinen hyvin omavoimainen vaihe elämässä, että mä rupesin kieltämään sen todellisuuden, että mulla on herkkyys addiktoitua asioihin. Ja mulle tuli niin kuin siinä työtä tehdessä uusi huume tilalle, ja se oli se työnteko. Okei. Eli kyllä mä niin kuin ajattelen addiktiota hyvin laajalla, niin kuin laajasti tai laajemmin kuin vaan pelkästään päihderiippuvuutta, vaan kysymys on niin kuin riippuvuudesta emotionaalisesti, sitten niin kuin erilaisiin substansseihin ja sitten toiminnallisiin addiktioihin. Niin tämä työnarkomania rupesi täyttämään tai hallitsemaan mun elämää. Ja samalla mä huomasin, että mun käsitykset kristinuskosta alkoi muuttumaan. Ja mä rupesin omaksumaan tämmöisiä ehkä vähän jenkkityyppisiä ajatuksia, jossa on hyvin niin kuin läheisesti yhteys myös joihinkin New Age-ajatuksiin, jos puhutaan vaikka manifestoimisesta tai lunastamisesta. Siis mun piti Ja, just kysyä sitä, että oliko siinä joku teologinen peruste, millä sä niinku itsellesi perustelit sitä, että sulla ei ole mitään addiktioa, koska mä oon kuullut just niinku tuolla menestysteologisella puolella tai vastaavalla, että jotenkin kielletään se, niinku, että jotenkin kristityt eivät ole syntisiä tai jotain joo. tällaista. No pahimmillaan se tuli semmoiseksi, että mä niin kuin kielsin sen sillä tavalla, että niin kuin
mä rupesin niin kuin jotenkin vähättelemään sitä menneisyyttä. Mä en hirveän paljon omaksunut semmoisia menestysteologisia ajatuksia, mutta mä niin kuin symppasin niitä. Et se ei mulle oikein ollut mikään iso ongelma. Mutta mä huomasin, että mun ajatukset alkoi muuttumaan ja sitten kun tuli semmoista suosiota ja puheita kuunneltiin ja väkeä liikkui, niin se alkoi nostaa sitä mun itsekästä puolta sieltä esille. Ja mä sairastuin siihen, että mä juoksin aina seuraavan mutkan takana koko ajan eteenpäin ja tavoittelin koko ajan jotain suurempaa ja suurempaa. Eli sulla alkoi tulla siinä niin kuin Mm. pastorin työssä sellainen, niin kuin, että siitä tuli semmoinen joku ura, jossa sä halusit Joo. nousta jotenkin, halusit Mm. tavallaan enemmän ja enemmän suosiota, enemmän Kyllä, merittejä niin kuin sillä saralla. joo, kyllä. Ja aina vaan suuremmaksi hengellisiksi Mm. kuruksi, sanotaanko näin. Mikä sulla oli se tavoite, että oliko se jotenkin, että saisit jossain suurella areenalla puhumassa tuhansille ihmisille, vaikka tavallaan mä niin kuin, No siis se on ehkä tähän voi, työnarkomaanilla se, niin, niin, se tavoite voi olla vaan niin kuin, se on niin, sä otat jonkun tavoitteen lähelle, sit sä sen saavutat, jos on heti seuraava tavoite edessä. Ja ne tavoitteet on tyyli viikoittaisia. Eli se tunne, minkä sä saat siitä, että sä niin kuin oot Jumalan käytössä tai jostain, niin se niin kuin ruokkii sitä toistuvaa tunnekokemuksia hakemista. Ja sä alat mieltää Jumalan toiminnan tunteiden kautta. Aivan. Oliko siinä just sit se, Ja tässä kohtaa niiden omien highlightien kautta. oliko siinä jotenkin se just, että sitä oli vaikea tunnistaa sitä niin kuin työnarkomaniaa ja sellaista niin kuin työn perässä juoksemista, koska siinä oli se uskon aspekti, että jotenkin sitä ehkä koki, että tässä tehdään nyt tätä Jumalan valtakunnan työtä, että mikään ei ikään kuin ole tarpeeksi, että pitää vaan Joo, enemmän ja enemmän palvella Jumalaa. kyllä, Mm. kyllä. Et mitä enemmän mä rupesin väsymään, niin sitä enemmän mä tein töitä. Et mä tein sellaista Mm. 6-70 tuntista työtuntiviikkoa siinä niin kuin pahimpana aikana. Ja nukuin 4-5 tuntia yössä. Et mä kävin koko ajan kovemmilla kierroksilla. Ja sitten mulle tuli semmoinen niin kuin kuolemattomuusharha, jos näin voisi sanoa, että mähän en väsy, koska ei Jumalan ihminen väsy, koska Jumala antaa siihen voimaa. Tiedätkö, se lähti niin kuin se sairaus päälle semmoisena, ja jollain tavalla ehkä nosti mun niin kuin haurastunutta itsetuntoa. Mm. Mm. Niin kuin, ja sitä palkittiin, sitä suorittamista, tekemistä, onnistumista, ja sitten sä teit itsellesi vielä riman jo koko ajan korkeamman. Mä ihan kilpailin itteni kanssa siitä, että miten hyvin mä puhun vaikka. Ja paljonko sitä tulee seuraajia, paljonko ihmiset katsoo sitä, miten niitä kiinnostaa montako ihmistä niin kuin koskettuu tai tulee Jumalan vaikutuksen alle ikään kuin. Aivan, joo. Ja sitten siinä ajattelussa kuitenkin korostuu se, että sä kiellät niitä tosiasioita, sun holistista kokonaisuutta ihmisenä, ja sä vetoat vaan siihen uskoon, ja sä tavoittelet sen uskon kautta aina vaan jotain suurempaa ja suurempaa ja suurempaa. Siinä kohtaa se tulee niin lähelle semmoista tavallaan niin kuin eri asioiden lunastamista uskon kautta. Aivan. No mikä siinä oli sitten se käännekohta jotenkin, että miten oliko sulla kuitenkin, että sulla pysyi ne päihteet poissa niin kuin silloin vai? Ei. Ei, okei. Ei. Et siinä kävi sillä tavalla, että mä poltin itteni totaalisesti loppuun. Yhtenä aamuna mä en enää pystynyt nousemaan ylös sängystä. Mä olin niin loppu. Mä olin niin väsynyt siihen koko juttuun. Samalla silloisessa seurakunnassa oli alkanut tämmöinen seurakunnallinen kriisi, joka oli työllistänyt mua entistä enemmän. Ja samalla mun silloisen puolison kanssa meillä oli aviokriisi päällä, josta sitten tuli myöhemmin avioero. Eli käytännössä mulla mä menetin työkykyni, mä en enää pystynyt puhumaan missään, mä en pystynyt menemään enää seurakunnalle, menemään sairaslomalle. Ja sitten tuli avioero. Kaikki niin kuin samaa kertaa. Ja tietenkin tulot tippuu ja koki niin kuin
totaalisen semmoisen epäonnistumisen ihmisenä ja uskovana ja vielä hengellisenä työntekijänä. No mä menin sitten hakemaan apua, menin psykologin kanssa keskustelemaan ja psykiatriin ja sitten mulle määrättiin erilaisia rauhoittavia lääkkeitä ja sehän oli huono homma ruveta käyttää sitten niitä. Niin, Et koska siitä mulla lähti se sitten. sulla oli se päihdetausta jo valmiiksi ja ne voi olla Mm. tosi addiktoivia semmoiset rauhoittavat lääkkeet. Kyllä, kyllä. Tiesikö se lääkäri tai ne lääkärit sun Kyllä ne päihdetaustasta? tiesi, mutta ei ne sillä lailla välittänyt enää siinä vaiheessa, kun mä olin ollut pitkään raittiina. Sitten mulla oli määrätty asemaa ja luotettavuutta. Niin, tiedätkö, niin. Et siinä varmaan katsottiin vähän kasvokertoimen mukaan. Sitten mä en puhunut tästä haasteesta kuitenkaan kovin avoimesti. Että mulla näiden kanssa. Mä etin vaan nopeata helpotusta siinä. Ja jos ajattelee, että tämä on ollut huhtikuussa 2018, kun meidän sairauslomalle, ja silloin toukokuussa mä oon saanut varmaan niitä rauhoittavia lääkkeitä, niin marraskuussa mä oon ollut yliannostuksen takia jo sairaalahoidossa, ja mukana on ollut kaikki muut päihteet. Ja oliko siinä niin kuin nyt kyseessä pelkästään tämmöiset niin kuin reseptilääkkeet, vai menikö sä hakemaan helpotusta myös niin kuin katukaupasta? Kyllä mä sitten lähdin kadultakin hakemaan, koska jossain kohtaa niitä lääkkeitä ei enää sitten määrätty. Niin. Se johti helposti siihen, että sä hait. Ja mä olin niin kuin käynnistänyt sen addiktion ikään kuin uudelleen, niin sitten se oli aika luontevaa. Aivan. Joo. Joo, ja sitten siinä oli se, että mun veli edesmennyt, hän on nyt pois nukkunut 22 ja näin, mutta hän oli sitten päihteiden käyttäjä. Ja mä olin paljon hänen luonaan, niin kuin myös ihan senkin takia, että oli yksin tosi vaikea olla, niin me ruvettiin sitten yhdessä myös paljon käyttää. Okei, just. Joo. No mikä siinä oli se, joka katkaisi sitten sen kamelin selän niin sanotusti, tai miten te molemmat olette nyt tässä tänään selkeästi ei-päihtyneinä ja vielä kaiken lisäksi uskossa, että miten tämä kaikki on nyt tullut tähän pisteeseen, että olette täällä Sydänmakasiinissa kertomassa näistä asioista? No, se on ihan suoranainen Jumalan ihme, että me tavattiin Tommin kanssa reilu pari vuotta sitten. Silloin me oltiin vielä molemmat ihan täysin käyttäviä. Mäkin olin siinä kohtaa tosi huonossa kunnossa. Aivan tosi paljon vedin. Ja Tommi myös. Ja sitten me tavattiin siellä huumemaailman keskellä. Ja se on sellainen aika... Kyllä mä pidän sitä ihan täysin ihmeenä, että me ollaan tavattu. Kuitenkin mä en ole itse täältä Seinäjoelta edes kotoisin. Että mä oon aivan tuolta toiselta puolelta Suomea ja se oli niin sellainen niin kuin, kaikkia todennäköisyyksiä vastaan, että me tavataan. Ja se oli sellainen, ainakin mun kohdalla se oli sellainen niin kuin ensisilmäyksellä juttu. Että mä tajusin, että hei, että, vähän niin kuin, että jos mä en nyt tartu tähän mahdollisuuteen, niin kuin, tällaista ei tule varmaan koskaan enää. Et jotenkin sen niin kuin tiesi, että mun kannattaa niin kuin katsoa tämä, että voisiko tästä niin kuin meistä tulla jotakin. Ja siinä me sitten alettiin enemmän viettämään aikaa ja vielä käytettiin siinä, varsinkin se kesä meni vielä käyttäessä, mutta kuitenkin siinä pikkuhiljaa yksitellen huumeet alkoi jäädä pois niin kuin aina kerrallaan ja alettiin pikkuhiljaa ottaa yhdessä sitten pesäeroa niihin vanhoihin tuttuihin, jotka käytti niin kuin kovia huumeita. Että kyllä me siinä kohtaa vielä, kun alkoi pikkuhiljaa kovemmat huumeet jäädä pois, niin sitten vielä polteltiin kannabista ja alkoholia tietysti meni. Mutta kuitenkin jotenkin, että se prosessi jotenkin lähti siitä niin kuin kuitenkin hiljaa, mutta varmasti niin kuin käyntiin. Ja koko ajan meillä oli sitten niin kuin yhteys tietenkin tuonne niin kuin riippuvuusklinikalle ja ihan myös ammattiapuun, että siellä käytiin yhdessä ja jotenkin niin kuin pikkuhiljaa. Ja sitten siinä
oliko se helmikuussa 2023. Mä menen aivan nyt vuorikin sekaisin, mutta siinä kuitenkin niin päätettiin sitten, että lähdetään yhdessä päihdekuntoutukseen. Että me ei siinä kohtaa enää saatu sitä polttelua eikä juomista enää poikki itse. Että me ajateltiin, että lähdetään sitten yhdessä kuntoutukseen. Ja sitten siellä oltiin semmoinen kuukausi ja siinä kuntoutuksen aikana siinä kyllä tapahtui paljon merkittäviä juttuja. Ja niin, jotenkin, no tässä nyt on ehkä tämmöinen niin kuin konkreettinen kuva. Ja tietysti se, että niin kuin, se hengellisyys on ollut ihan sieltä alusta asti niin todella merkittävä juttu. Ja Jumalahan se on, joka nämä kaikki konkreettiset asiat on vaikuttanut meidän elämässä. Että mä ainakin ajattelen, että kaikki tällaiset, vaikka ammattiapu tai kaikki mitä hyvää meille on niin kun, tässä matkan varrella niin kun, tullut vastaan, niin mä ajattelen, että se on sitä Jumalan armoa ja sitä, että Jumala johdattaa ja niin kun, määrittää sinne meidän elämän polulle semmoisia juttuja, jotka niin kun, ohjaa siihen niin kun, oikeampaan elämään. Ja, ja sitten siinä vähän kuntoutuksen jälkeen mäkin sain sitten tulla uskoon, kokea sen Jumalan armon. Että enää Jumala ei ollutkaan sellainen niin kuin, joko joku niin kuin, universaali energia tai sitten joku sellainen kauhean ankara tuomari tuolla pilven päällä. Haluatko sä kertoa siitä hetkestä, kun sä tulit uskoon? Joo. Se oli viime vuoden huhtikuussa ja me oltiin silloin Tommin kanssa tuolla piknikillä ulkona ja sitten siinä juteltiin kaikkea hengellisiä juttuja ja sitten Tommi sanoi, että hän kokee, että haluaisinko mä jotenkin niin kuin luopua mun omavoimaisuudesta kokonaan tai jotenkin, että haluanko mä, että Jumala purkaa mun omavoimaisuuden ihan kokonaan. Niin mulla oli siinä kohtaa, niin kun, mä olin niin paljon niin kun suorittanut, jotenkin ajatellut, että mun pitää saada se niin kun myös kristillinen usko, että mun pitää saada se jotenkin itse aikaan. Ja mä ajattelin, että ehkä tämä vaan on tällaista, että noi muut uskovaiset niin kuin sanoo, että se on niin levollista ja ihanaa olla uskossa. Ja mä koin sen, että tämä on aivan kauheata suorittamista, mä en koskaan voi riittää Jumalalle. Niin mä olin vähän niin kuin jo luovuttanut siinä kohtaa. Mä ajattelin, että no niin, tämä on mun kohtalo. Että, niin kuin, mitä mä voin enää niin kuin hävitä, että ei tämä tule muuttuu niin kuin mihinkään. Niin mä sitten vastasin tuohon Tommin kysymykseen sille, että no joo, vaikka. Tai jotain. Mä ajattelin, että Jumala tyyli niin kuin jotenkin antaa jotenkin hirveätä selkäsaunaa, että tyyliin retkahdan tai jotakin, että meille tulee tyyli ero tai jotain niin kuin kauhean pahaa tapahtuu, että jos mä luovun mun omavoimaisuudesta. Mutta mä olin sitten, no okei, että no vaikka. Sitten mentiin kotiin ja samana iltana, siis se oli aivan joku niinku, se oli joku ihan random keskustelu. Ja me taidettiin vielä jotakin kinota jostakin. Ja jotenkin yhtäkkiä, mä en oikein muista kunnolla sitä keskustelua, kun me ollaan oltu muistaakseni molemmat vähän humalassakin vielä siinä tilanteessa. Mutta kuitenkin, että yhtäkkiä niin kuin mulla luksahti jotakin vähän niin kuin jotenkin mun mielessä. Että mä jotenkin ehkä kuvailisin sitä sellaiseksi, että jotenkin mun ajatusmaailman niin kuin pohja, jotenkin sinne tuli sellainen niin kuin lepo ja rauha, mitä mä en niin kuin koskaan ollut kokenut. Se ei ole niin kuin semmoinen varsinainen tunne pelkästään, se ei ole mikään niin kuin tunne, sellainen niin kuin, sitä on vaikea selittää. Semmoinen aivan niin kuin, tosi vaikea selittää millainen rauha. Ja niin, mä niin, onko se tavallaan vaan onko se tavallaan vaan, että joku semmoinen ahdistus ja epävarmuus, että se poistuu. Että tavallaan se ei edes ole mikään semmoinen
yliluonnollinen tunne, vaan se on enemmänkin jonkun pahan poissaolo. No joo, sellainen niin kuin jotenkin tietynlaisen niin kuin kokonaisvaltaisen kaoottisuuden niin kuin semmoinen niin kuin Mm, rauhoittuminen. Niin kuin jotenkin mm, tuolla niin kuin koko olemisen ja ajatusmaailman ja mielen pohjalla. Jotenkin mä ehkä mm. kuvailisin sitä niin, ja sitten mä niin kuin tiesin, että no niin, mä niin kuin tiesin, että mitä tapahtuu, että nyt mä niin kuin tiedän, mikä tämä uskojuttu on. Että se oli aivan kyllä Ja mahtava juttu. vahvistiko se sitten jotenkin sitä sun tavallaan valintaa niin kun seurata Jeesusta, koska sä sanoit, että se oli vähän semmoinen, että no, kai mä voisin. Että tuliko se jotenkin sit vahvemmin vielä sen jälkeen, kun sä huomasit, että se joku rauhan tunne tuli vai jotenkin, miten se jatkui siitä? No joo, mä ajattelen sen jotenkin niin, että enemmänkin, että Jumala on valinnut niin kuin mut ennemmin kuin että mä oon valinnut Jumalaa. Mm, Että jotenkin, niin kuin, että Jumala on ihan sieltä mun hedelmöittymisestä asti, pienestä lapsesta asti niin kuin johdattanut mua ja niin kuin sitten antanut mulle sen armon lahjaksi, että mä olin niin kauan yrittänyt saada sitä jotenkin niin kuin omalla pyristelyllä ja semmoisella niin kuin omalla suorittamisella aikaan. Jotenkin mä ajattelen, että niin kuin se oli Jumalan antama lahja, joka niin kuin mm. on vaan ja se niin kuin on annettu niin kuin pysyväksi. Että, silleen vähän niin kuin, että ei siitä oikein voi edes kieltäytyä. Ja kuka kieltäytyisi niin ihanasta lahjasta? Mä ajattelen sen itse tälleen. Joo, kun keskusteltiin tuossa aiemmin tästä uushenkisyys ja päihteet aiheesta, niin nousi sellainenkin asia jotenkin, tai sanoitte, että jotenkin uushenkisyys ja nämä päihteet jotenkin liittyy toisiinsa, että siellä päihdemaailmassa on paljon uushenkisyyttä. Ymmärsikö mä oikein? Joo, Joo. kyllä. Siis se näkyy mun mielestä oikeastaan siinä kulttuurissa hyvin monella tavalla. Se, mitä mä tiedän, jos mä oon niin kuin elämästäni käyttänyt joku 3-14 vuotta päihteitä ja ollut siinä kulttuurissa mukana, niin se niin kuin jollain tavalla lävistyy sieltä kaikesta. Että mullahan kävi sillä tavalla vielä tuohon Annan tarinaan lisätäkseni ja tuohon vastatakseni, että silloin vuonna 2019, kun oli se retkahdus tapahtunut edellisenä vuonna ja pysäytys oikeastaan siihen oli silloin marraskuussa yliannostuksessa 2018, ja mä hakeudun tammikuussa 2019 ensimmäiseen kuntoutukseen. Ja samalla mä lähdin työstämään erilaisin keinoin niin kuin sitä mun omaa masentuneisuutta ja ahdistuneisuutta. Se prosessi niin kuin tavallaan paljasti mussa niitä vinoumia. Ja mä joudun vielä käymään muutaman kerran kuntoutuksessa ennen kuin sitten oltiin Annin kanssa viime vuonna siellä viimeisen kerran. Ja se on niin kuin ollut itselle sellainen pitkä prosessi, jossa mä oon niin kuin nähnyt sen tavallaan niin kuin sairauden kasvot ja yrittänyt ratkaista ongelmaa löytämättä sitä. Ja mä en etsinyt sitä Kristuksesta. Mm, Ottaen huomioon, että mä oon nyt ollut pastori ja puhunut ja näin, mutta mä olin niin pettynyt koko kristinuskoon ja Jumalaan. Ja se taas mm, avarsi mun mielen uudelleen tavallaan niihin nuoruuden aikaisiin tavallaan muun henkisyyden polkuihin. Et mulla on hyviä ystäviä paljon, niin kuin, jotka käyttää tällä hetkellä. Ja he samaan aikaan niin kuin, tekee sen tyypillisen koktailin erilaisista uskomuksista ja noituudesta, ottaa rusinat pullan päältä ja rakentaa sitten sen miksi joten koktaili. Ja mäkin aloin puhumaan universumista ennemmin ja energioista mulla on kokemuksia huumemaailmassa, miten varsinkin psykedeelien käytön yhteydessä tämmöisiä henkisiä kokemuksia tulee ja ne jollain tavalla avartaa ihmisen mieltä ja luo semmoisen niin kuin tunteen, että kaikki on yhtä
ja kaikki uskonnot johtaa siihen hyvään päämäärään ja kaikki henkisyys on ok, paitsi se, että sä sanot, että sä olet kristitty on tie, totuus ja elämä Jeesuksessa Kristuksessa. Että se niin kuin Se on niinku se tuli, on niin, ahdasmielistä. se on Joo. ahdasmielistä. Kaikki pitää olla tosi vapaata ja kaikki saa ajatella miten haluaa ja jokaisella on oma totuutensa. Kunhan Aina se ei ole Jeesus. kunhan se ei ole Jeesus. Muuten Koska hirveän niinku avarakatseista. niin, Niin. siihen kohtaan se lopahtaa. Buddhalaisuus käy, hindulaisuus Joo, käy, kyllä. taolaisuus käy, Kyllä se, okkultismi. Jeesuskin voi olla ylösnoussut mestari. Että Niin, aivan. siihen rajaan asti se käy. Aivan. Mutta miten siellä niinku huumemaailmassa tai päihdemaailmassa, niin semmoisessa ihan, näkyykö se uushenkisyys jotenkin, niinku, miten se näkyy siellä? Niinku, siis varmasti niinku just psykedeelien käyttämisenä, mutta miten muuten? mut ihan jos arkisen kuvan ottaa, niin esimerkiksi musiikissa. Siis sehän niin kuin, musiikissa se tulee kaikkialta. Jos sä kuuntelet psykeä ja katsot niitä sanotuksia ja mihinkä niin kuin, Niin se ihmiset psykemusa, uskoo. onko se psykemusa sellaista niinku tosi intensiivistä konemusaa? Eikö se ole Joo, semmoista, missä on joo, kaikenlaista Kyllä. niinku erilaisia soundeja ja joo. Joo, ja joo, videoissa hyvät väritykset ynnä muuta. Että niin kaikkia siihen semmoisia, niin liittyy joo. paljon tämmöinen trippailu ja sitten niin kuin, nämä tämmöiset perinteiset uushenkiset käsitykset näin mä se ainakin olen kokenut. Ja sitten mitenkä ihmiset on avoimia kaikelle tällaiselle, niin se on ihan hämmästyttävää. Säkin nyt on paljon tietoa noista asioista. Mä oon kuullut itse siis kans, tiedän ihmisiä, jotka on kamppailu päihderiippuvuuksien kanssa ja niin kuin tiedän jotenkin, että siellä on niin kuin ollut puhetta just kolmannesta silmästä ja niin kuin, musta oli jotenkin oikeastaan vasta silloin, kun te otitte muhun yhteyttä ja niin kuin mainitsitte tästä jotenkin, että se liittyy myös siihen päihteiden käyttöön, niin sit mä vasta osasin yhdistää sen, että mä en tiennyt, että se on oikeasti niin kuin joku semmoinen juttu, tai mä ajattelin, että okei, tää on nyt vaan joku, että nyt sattuu olevan tällä yhdellä ihmisellä tai hänen niin kuin kaveripiirissään, joissa myös niitä päihteitä on niin kuin kulutettu, mutta että se olisi niin kuin oikeasti semmoinen ihan levinnyt ilmiö, että ollaan tosi kiinnostuneita tällaisista, niin kuin, Joo, tällaisista kyllä asioista. se on. Et mä niin kuin ajattelin, että huumeet on semmoinen määrätyllä tavalla ihmistä tuhoava voima, ja siellä, missä ihmistä tuhotaan, niin siellä on myös sellaiset voimat, jotka haluaa jotakin muuta meille kuin hyvää. Sen takia noituus kiinnostaa hyvin monia ja erilaiset sen muodot, uuspakanuus, animismi, kaikki tällaiset, ne kiehtoo. Ja ne on kaikki sellaisia, niin kuin, ne on kaikki semmoisia, missä sitä omaa voimaa jotenkin niin kuin kultivoidaan ja vahvistetaan, että liittyykö siihen just jotenkin se, että jos sä oot päihdeaddikti, niin sulla on semmoinen voimattomuus sen addiktion edessä, että sä oot tavallaan orja sille addiktiolle ja jokainen ihminen, joka edes jollain tavalla tunnistaa oman addiktiutensa, ihan sama mikä se on, sehän voi olla joku vaikka se työaddiktio tai joku roskaruoka-addiktio tai TV-addiktio, että tavallaan se tunne on niin jotenkin etova, kun tajuaa, että on niin kuin voimaton sen asian edessä, että sitten lähtee hakemaan sitä, niin kuin, että miten mä voin tätä omaa voimaa vahvistaa ja sitä kautta ehkä sit myös päästä siitä päihteestä tai siitä addiktiosta eroon, että onko siinä joku tällainen? On jo, että kyllä addiktiossa ihan keskeistä on sellainen niin kuin hallinnan tarve suhteessa ihan kaikkiin asioihin ja tietenkin siihen itse riippuvuuteen. Että se on ihan tosi keskeistä siinä. Ja muutenkin sellainen itsekeskeisyys ja niin kuin oman navan ympäriltä pyöriminen, omien tunteiden tarkkailu ja niiden sääteleminen. Se on tosi paljon, niin kuin se koko sairauden kuva on niin kuin keskittynyt niin kuin minuun itseeni, aina minä. Ja
just se, että pitäisi minun aina olla kaikki tarpeet, langat niin just. käsissä. Kyllä. Ja se Ja on niin kuin paradoksaalista, että saattaa olla tosi huonossa kunnossa oleva addiktio käyttää päihteitä. Ja se kuvittelee koko ajan, että se hallitsee sitä tilannetta. Ja verrataan aina vähän huonommin menevään sitä niin kuin omaa tilaa. Että se hallinnan tarve on kyllä hyvin keskeinen. Mä muistan itse omasta kokemuksesta yhdellä sienitripillä kavereiden kanssa. Mä olin jotenkin innostunut tästä ajatuksesta, varsinkin siitä, että niin kun pystyn vaikuttamaan universumiin ja erilaisiin tiloihin ja energioihin omalla mielellä manifestoimalla sitä riittävällä niin kuin teholla. Niin me katsottiin TV:stä jotain, musaa kuunneltiin siis, oltiin ihan niin kuin sillä lailla tripeillä. Ja mä ajattelin, että mä kokeilen niin kuin sammuttaa tuon television mun ajatuksen voimalla. Mä rupesin manifestoimaan sitä televisiota kiinni. Ja siinä kävi sillä lailla, että se välähti se TV ja sitten se meni kiinni. Ja kaikki katsottiin toistemme päälle ja oudointa siinä oli, että kaikki muut koki, että he olivat tehneet samaa tietämättä ja kertomattaan toisille. Ja sitten kun sulle tulee tämmöisiä kokemuksia, että sä tajut, että niin kuin joku mielen tai laajentamiskeinot auttaa ja vaikuttaa, että sä pystyt niin kuin käyttämään jonkun tyyppistä sielunvoimaa siihen, että sä saat jotain asioita aikaiseksi, niin sen niin kuin houkuttaa. Sitten mä rupesin tekemään sitä, että mä vaikka niin kuin piti hommata jotain huumetta tai joku asia piti ratkaista, niin heitin aina universumille sen ja manifestoin sitä toteen. Niin, ja siinähän ei ole mitään moraalia, joka sitä ohjaa, vaan erilaiset entiteetit takana. Ja sä saat sitä, mitä sä tilaat, mutta siinä on aina hintalappu. Ja se tulee sitten myöhemmin vastaan. Kyllä, toi varmasti niin kuin saattaa jollekin kuulostaa aika hullulta, että voiko muka tollainen olla mahdollista, että saa television suljettua mielenvoimalla, niin kuin toi ei varmasti ole hurjimmastakaan päästä, että onhan sitä niin kuin Raamatussakin puhutaan, että siellä Egyptissä, kun oli niitä Jumalan ihmeitä, niin sitten siellä oli näitä noitia, jotka pysty toisintamaan näitä ihmeitä. Et kyllä niinku vihollinen pystyy ihan oikeasti, että se pystyy kyllä television sammuttamaan ja valoja räpsyttämään ja ties minkälaisia juttuja ja kaikenlaista tarjoamaan. Et mä yhdistän itse siihen kanssa semmoisen ylpeyden jollain tavalla tosi vahvasti, että omassa elämässä valitettavasti on ollut niinku ihmisiä, joilla on ollut näitä päihdeongelmia ja siihen liittyy niin kuin aika poikkeuksetta, en sanoisi, että aina, mutta niin kuin oma kokemus on se, että siihen liittyy sellainen niin kuin ylpeys jotenkin ja just se kielto siitä niin kuin kontrollin menettämisestä, että jotenkin se on jotenkin aina se ihminen tuntuu olevan niin jotenkin siinä muka ohjaksissa ja sitten niin kuin tällaistakin on kuullut, siis niin kootut selitykset vaikka, että mä muistan eräs tosi mulle läheinen ihminen, hän ei valitettavasti ole enää elossa, mutta jotenkin sanoi, että hän ei edes halua niin kuin parantua siitä addiktiosta, että kaikki ihmiset, jotka hän tietää, ne niin kuin hänen ryyppykaverit tai mitkä onkaan, että kaikki ne, jotka on niin kuin vierottautuneet ja parantuneet, niin he on hirveän niin kuin heistä on tullut hirveän ikäviä ihmisiä. Et ennen oli niin mukavia ja sitten heistä tulikin ihan tosi tylsiä ikäviä. Et se on jännä, mutta sitten samalla tietysti niin kuin sitäkin on tärkeää varmaan tuoda esille, että ei kukaan niin kuin sairautta valitse ja se on todellakin sairaus. Mutta se on niin kuin jännä, että miten siinä näkyy niitä pimeyden piirteitä, että kaikissa meissä on ylpeyttä. Kaikki me varmasti koetaan joissain asioissa olevamme ohjaksissa, vaikka ei ehkä sit oikeasti ollakaan. Se on niin kuin mielenkiintoista vaan, että jos ne oikeasti nyt, vaikka se uushenkisyys on tie johonkin parempaan, niin minkä takia ne ihmiset on päihdeaddikteja. Mutta toisaalta Tommi, sun tarina on niin kuin mielenkiintoinen esimerkki siitä, että se uskontiekään ei automaattisesti niin kuin
jotenkin eheytä. Ja mitä sä haluaisit siihen niin kuin sanoa? Varmasti niin kuin jollekin voisi tulla semmoinen kysymys jotenkin, että no onkohan se nyt oikeasti, että olihan se ennenkin pastori ja niin uskossa Joo. ja niin kaikki oli muka hyvin, niin mistä me nyt tiedetään, että oikeasti nyt sä oot parantunut, että mikä nyt on eri tavalla ja niin kuin, miten sä itse koet tämän asian? Tuo on erittäin hyvä ja tärkeä kysymys ja mun mielestä se on nyt omassa tarinassa ehkä niitä parhaita juttuja, koska se, että meillä helposti kerrotaan niin kuin evankeliumia ihmisille, jotka niillä ei ole välttämättä mitään tietoa siitä. Sitten tulee uskoon ja sitten alkaa se kaunis ruusuinen uskoelämä. Ja kuvataan sitä ennen ja jälkeen tilaa, että ennen oli tällaista ja nyt on muutos tapahtunut. Ja sitten käykin niin, että niin kuin monelle käy, että jossain vaiheessa tulee jotain. Mun tapauksessa se oli se, että mä en ollut käsitellyt niitä mun traumatunteita siellä lapsuudessa, nuoruudessa, jotka lähti rakentamaan sitä mun omavoimaisuutta ikään kuin niiden traumien päälle. Näin mä koen tai ajattelen tällä hetkellä. Ja mä en huomannut sitä, mä en ole osannut olla varovainen sen kanssa. Ja lähti kehittymään semmoinen epäterve tavallaan itsetunto kainalosalueella, niin sanotusti, joka nyt ei ole mitenkään kestävää. Ja toisaalta se on se on niin kuin pelottavaakin, että ihmiselle voi käydä hyvin vaikeita elämäntilanteita, josta ei todellakaan voi kaikista syyttää niin kuin sitä yksilöä itseään, mutta on paljon asioita, mistä voi ottaa vastuun. Ja mun tapauksessa se meni kuitenkin sitten niin pitkälle, että mä rupesin käyttää uudestaan, ja sitten mä rupesin etsimään jostakin tuolta erilaisilla keinoilla tietä johonkin määrittelemättömään. Mä sanoin, että mä olen aika henkinen ihminen ja aistin asioita, niin mua kiinnosti myös tämmöiset pimeät asiat. Ja mä ajattelen nyt tällä hetkellä, että Jumala joutui ikään kuin purkaa musta sitä pois, joka oli rakentunut sen Kristususkon niin kuin sivulle. Että tavallaan aiheuttanut sen, että mun identiteetti alkoi niin kuin muuttumaan. Ja hän armossa salli sen, että mulle kävi tällä tavalla. Ja että mä joudun irtisanoutumaan pastorin tehtävästä ja niin edespäin. Mutta se, mikä tässä on koko tarinassa mun mielestä on ollut suurinta, on se, että Jumala on ollut uskollinen, pitkämielinen ja armosta rikas. Et vaikka mä sekoilin kunnolla ton jutun ja menin niin kuin tosi huonoon suuntaan. Ja vielä sielläkin niin kuin yritin omavoimaisesti itseni parantaa, jonka varmaan hetken päästä tullaan erilaisiin hoitometodeihin, mitä käytetään niin kuin ihan meidän julkisessa terveydenhuollossa, jossa on myös uusienkisiä metodeita. Ja tavallaan niin kuin kaikki ne piti purkaantua ensin pois. Että se Kristuselämä, joka siellä jo oli, ja kaiken aikaa uskon, että oli, niin pääsi voimistumaan uudelleen. Joskin siinä tapahtui mun kohdalla niin ikäviä tapahtumia, että mun veli vuonna 2022 niin menehtyi henkirikoksen uhrin. Ja se oli mulle henkisesti tosi kova kolaus, ja mä kannoin pitkään, ihan pitkälle toista vuotta, olin niin kuin erittäin katkera ja vihainen, joka sitoi mua siihen kiinni, siihen anteeksiantamattomuuteen. Mutta sitten niin kuin viime vuonna 2023, se on ollut varmaan joskus siinä helmimaaliskuussa, mä pääsin käsittelemään sitä anteeksi antamattomuutta ja anteeksi saamista. Ja mun ihan lempirukous on Isä meidän rukous, jossa nämä kaksi asiaa on niin kuin toisiinsa sidottuja asioita. Että siellä rukoillaan, että anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Niin tämä rukous sai ihan toisenlaisen merkityksen kuin koskaan ennen mun elämässä, koska kun mä rukoilin tätä rukousta ja edelleen rukoilen, niin tämä mun veljen tappaja oli se henkilö, jolle mä annan anteeksi. Että mä voin saada mun omat teot, jotka ei ole samassa mittasuhteessa kuin tämä paha asia, mikä mun velille tapahtui, anteeksi.
Mä jouduin sen anteeksiannon kanssa prosessiin ja semmoiseen niin kuin tavallaan tilanteeseen, jotta mä pääsin kohtaamaan sen mun sisäisen itsekkyyden ja pahuuden. Tavallaan sanottaa se, kuka mä oon. Mäkin tarvin sen armon uudelleen. Ja oikeastaan siitä alkoi, kun se anteeksi antamisen prosessi pääsi kunnolla käyntiin, niin se on ollut hyvin merkittävä ja varmasti loppuelämäksi muuttava kokemus. Semmoinen ihan karmea asia, mikä on tapahtunut meidän perheessä suvussa, niin Jumala pystyy sinnekin tulemaan ja vapauttaa ihmisen anteeksi antamattomuudesta. Itsekkyydessähän on hyvin usein kysymys myös siitä, että me ollaan tosi paljon katkeria toisille ihmisille, ollaan vihaisia, puhutaan pahaa, rakennetaan sitä ja tämmöistä, niin mun täytyy sanoa, että mulla ei ainakaan ole varaa, koska mä uskon siihen, että se rukous toimii, se anteeksianto liittyy siihen ristiin, jonka Kristus on tehnyt meidän puolestamme, ja mä haluan pysyä siinä. Ei ole ihme, että Jeesus sanoi ja antoi ymmärtää, että juutalaisten rukouksen tilalla pitäisi rukoilla Isä meidän rukousta vähintään 3 kertaa päivässä. Että tavallaan elää sitä todeksi, sitä rukousta. Se on ainut rukous, mikä Jeesus on meille jättänyt. Mä ihan kaikessa yksinkertaisuudessaan niin kuin haen edelleen päivittäin siitä voimaa. Rukoillaan säännöllisesti päivittäin hyvin yksinkertaisesti. Siinä on eroa siihen manifestointiin ja siihen, että sä yrität uskotella jotain asioita. No saattaa vaikka keskenään jutella, että mitä sä oot kokenut tänään, että onko mielen päällä joku asia. Sitten me kerrotaan ne ja rukoillaan Isä meidän rukous. Sytytään kynttilät ja jatketaan matkaa. Ja sitten katsotaan vaan, että mitä tapahtuu. Aivan. Ja oliko se jotenkin sitten se tavallaan, että kun sä toimit pastorina ja se teologia lähti jotenkin ehkä vähän vinksahtaneelle polulle, että se oli niinku semmoinen vähän niin kuin heitto, mitä sanotaan, sisäänheitin siihen uushenkisyyteen sitten, että... Kyllä. Se oli niin kuin ajattelutavaltaan, niin kuin jos puhutaan jostain menestysteologiasta, mä sanoin aikaisemmin, että mä sympatisoin sitä, että mulla on ajatuksia ollut siitä, mutta en ole ihan niin kuin täysillä lähtenyt kaikkeen mukaan. Mutta siinä on hyvin paljon samantyyppisiä ajatuksia. Esimerkiksi siitä, että me ollaan pieniä jumalia pienellä jillä ja niin edespäin. Samalla tavalla lunastetaan asioita ja siunauksia. Siellä puhutaan ihan yhtä lailla vetovoiman laista ja jossakin ainakin... Pyydän niin, sinulle annetaan. Joo, kyllä. Joo. Ja... Kyllä. Tälle ehkä jälkiviisaana, niin mitä sä tekisit toisin? Koska mulla tuli myös mieleen, että Raamatussakin sanotaan, niin kuin, että seurakunnan paimenen tehtävä ja kuka siihen sopii, että semmoinen tuore uskova ei ole niin kuin se oikea henkilö siihen tehtävään, että pitäisi olla, niin kuin, olla pidempään uskossa ja sä olit kuitenkin ollut aika vähän aikaa, niin onko se niin kuin saattanut myös vaikuttaa siihen, että sä oot ollut helpommin ehkä myös harhaan johdettavissa siinä kaikessa? Mä näen isompana ongelmana sen, että varsinkin vapaissa suunnissa on hirveä paine saada tulosta ja saada herätys aikaan. Oikeastaan keinolla millä hyvänsä. Sitten samantyyppiset puhujat kiertää eri paikkoja ja tavallaan etsitään sellaisia puhujia ja ihmisiä, jotka niin kuin vois sen saada aikaan. On tämmöinen määrätynlainen ikonisointikulttuuri, että meillähän ei ole vapaassa suunnissa ikoneita, mutta kyllä niitä on näitä eläviä ihmisiä, jos nyt näin heittää. Että tavallaan etsitään jotain semmoista, ja sitten kun se paine alkaa tulee joka suunnasta, niin sä alat tekemään myönnytyksiä syystä että. Ja sitten on paljon asioita, joista ei voi puhua tietenkään vaikka seurakunnallisiin haasteisiin liittyen silloista paikkakunnasta, jotka ei millään tavalla ole riippuvaisia. Se on niin monihyväinen asia. Mulla oli useampi vuosi sitä, että mulla oli raitista pohjaa ja mä olin lukenut teologiaa ja ihan rauhassa lähtenyt liikkeelle. Mulla tuli ne ongelmat vasta sitten myöhemmin. Mun tapauksessa ei ehkä mene näin. Mä näen isompana sen kuitenkin, että mulla ei ole ehkä ollut ymmärrystä käsitellä niitä omia traumaattisia kokemuksia, jotka on luonut sen pohjan sille addiktiiviselle käyttäytymistavalle. Ja sitten mä oon niin kuin väsyttänyt itteni ihan tavattomasti ja ihminen toimii väsyneenä
paljon huonommin kuin se, että se on niin kuin terveissä mitoissa. Ja sitten se, että siitä työstä ja hengellisyydestä ja tällaisesta niin kuin tuli ikään kuin perhettä ja ihan tavallista elämää tärkeämpi asia. Nyt on asia toisinpäin täysin. Mm. Lähden niin kuin levosta liikkeelle, ensin perhe ja tasapainoinen niin kuin elämänrytmi, uni, ruoka, ihan kaikki tällaista asiat. Olen hyvin varovainen sen työnarkomanian suhteen, koska mä tiedän, että mulla on siihen taipumus. Mm. Ja Aivan. sitten jos niin kuin, että Jumala kulkee usein hitaammin kuin me, että me juostaan joskus liian lujaa. Se on yksi semmoisia isoja opetuksia, mitä mä oon tuolta matkalta saanut. Tässä nyt jotakin. Mulla Joo. tuli tästä mieleen, että varsinkin justiin noissa vapaissa suunnissa on myös sellainen aika yleinen malli semmoisesta niin kuin kääntymistarinasta. Justiin tällainen niin kuin aika mustavalkoinen pisteestä A pisteeseen B. Että se tulee varmaan aika paljon siitä semmoisesta niin kuin todistuskulttuurista. Ja ehkä sekin sit luo semmoista niin kuin, vähän ehkä vääränlaista kuvaa siitä, että mitä se tarkoittaa, kun sä tulet uskoon. Me ollaan paljon puhuttu Tommin kanssa tässä niin kuin kuukausien aikana niin kuin lihan ja hengen mielestä ja perisynnistä ja tällaisista asioista. Että ehkä yksi semmoinen juttu, mikä siihen niin kuin, sitä voi hämärtää, on just sellainen, että ennen tein syntejä X, Y, Z, ja sitten ne on vielä semmoisia, näkyviä syntejä usein. Ja nykyään en tee näitä syntejä, ja elämäni on niin kuin, ainakin niin kuin näennäisesti niin kuin Joo. normeihin sopivaa. Niin se voi niin kuin aiheuttaa semmoista niin kuin painetta siitä, että niin kuin, kun mä nyt oon uskossa, niin pitäisikö mun olla jotenkin synnittömämpi. Kun tuli se tästä Tommin tarinasta justiin mieleen, että varsinkin kun itse tulee myös niin kuin uushenkisestä niin kuin oppirakennelmasta, joka on aika lailla semmoista niin kuin tasolta seuraavalle ja aina vaan parempaan, niin se on ollut itselle semmoinen aika hankala, niin kuin, että se purkautuu pikkuhiljaa, että tämä niin kuin, kun on tullut uskoon, niin sekään ei niin kuin, ihan ole niin yksinkertainen, että me mennään jotenkin sitten pyhitytään koko ajan vaan niin kuin, paremmiksi. Vaikka niin kuin, joo, toisaalta kyllä, Jumalahan tekee koko ajan meissä niin kuin työtänsä, mutta se, että me ei niin kuin, muututa synnittömämmiksi, niin tuo Tommin tarina on sillä tavalla niin kuin itsellekin semmoinen herättelevä, just että vaikka me ollaan uskossa, niin meissä on silti, vaikka meissä on se niin kuin hengen uusi elämä, joka me ollaan saatu lahjaksi, niin meissä on kuitenkin edelleen se liha, joka kuolee, kun me niin kuin fyysisesti kuollaan. Ja siinä lihassa on edelleen ne samat jutut, mitä meillä on ollut niin kuin vaikka ennen uskoon tuloa. Meillä on aina kuitenkin se sama, vaikka nyt addikteilla riippuvuusalttius. Kyllä. Että ehkä se voisi olla semmoinen juttu, mitä voisi enemmänkin puhua mun mielestä kristillisissä piireissä. Siitä, että Joo. just, että meissä on aina Joo. kuitenkin se liha. Siis toi on tosi hyvä nosto. Siis mä oon itse miettinyt kans aika paljonkin just tavallaan todistuskulttuuria ja semmoista saarnauskulttuuria myös. Ja just mitä sanoitte siitä, niin kuin, että tavallaan se meininki voi vähän pyöriä sellaisten tunnettujen ihmisten ympärillä ja aletaan heitä jotenkin ikonisoimaan tavallaan. Mutta just toi niinku kokemus, se, että niinku ihmiset jakaa omia kokemuksia, niinku siis mun kanavahan on oikeastaan juurikin sitä, että jaetaan kokemuksia, ja siinä on niinku tosi vaikea löytää se niinku tasapaino, että miten ihmiset voi puhua niistä omista kokemuksista ilman, että sit tavallaan sillä kuuntelevalla osapuolella tulee jotenkin semmoinen paine tavallaan saada samanlaisia kokemuksia, tai jotenkin, että ihan kun ne kokemukset olisi jotenkin se uskon mitta, tai että jos joku tulee ja kertoo, että hän on uudesti syntynyt ja nyt hän on aivan uusi ihminen, ja tavallaan mä tiedän, että nämä kokemukset on todellisia,
siinä mielessä, että voi olla, että jotenkin tosi dramaattisesti just, että tulee jostain tosi vaikeasta päihdeaddiktiotilanteesta tai jostain itsetuhoisuudesta ja sitten tavallaan se kääntyy ihan päinvastoin, että se ihminen, niin kuin, että se oikeasti parantuu jostain sairaudesta, niin kuin psyykkisestä tai fyysisestä, mutta oma näkemys on se, että se meidän niin kuin kasvu Jeesuksessa, Kristuksessa, että se on niin kuin jatkuvaa, että ei se ole mikään niin kuin naps, että eikä myöskään pelastuta näin niin kuin naps, että me pelastutaan sitten niinku tuomiopäivänä ja niinku meillä on ihan viimeiseen asti se vapaa tahto niinku sanoo ei Jumalalle. Ja se on tosi niinku seurakunnasta ja kirkosta riippuvaista, että miten näitä asioita tuodaan esille. Et mä oon itse niinku, nykyisin on ortodoksi kristitty, että siellähän tämmöistä todistuskulttuuria ei niinku juurikaan ole. Versus sitten on tosi paljon niin kuin käynyt vaikka helluntai-seurakunnissa, missä taas se on tosi keskeistä se ja mä niin kuin tykkään molemmista. Että mä tykkään hirveästi niin kuin ortodoksisuudessa siitä, että koska siellä ei niin kuin leijuta niillä omilla kokemuksilla, niin jokainen keskittyy siihen omaan tavallaan matkaan. Että siellä ei tule sitä vertailua. Mutta sitten toisaalta siellä kanssa kaipaisi sitä, että kertokaa nyt, että no miten sä tulit uskoa ja miten sä tulit uskoa. Että tämä ei ole niinku, ei tämäkään ole niinku mustavalkoinen asia varmasti, mutta tässä tarvitaan semmoista tietynlaista ymmärrystä ja varovaisuutta. Joo, siis mehän ollaan itse, molemmat voidaan varmaan sanoa näin, että ollaan tosi ekumeenisia ja ei oikein tällä hetkellä käydään kyllä helluntai-seurakunnassa ja lähinnä sitten siellä autetaan niin kuin ruokajaossa ihmisiä. Mutta niin kuin, no justiin oltiin valvossa, että Niin. Hei, mäkin olin. Siis koska te olitte? Koska te olitte? Tuossa toukokuun loppupuolella vai kesäkuun alussa, kuitenkin siinä taiteessa. Okei, siis mä olin niin kuin viime viikonloppuna. Joo. Me ollaan ehkä just menty silleen ristiin. Niin, voi olla.